No niin, nyt jatketaan Pixel Worldia taas. Mä pistän nyt toi äänet tolle, että ainakin kuulette mun äänet, mulle mikki, koska en mä tarvi sitä. Niin mä pistin ton Ongen 150 myyntiin, mut ei se kyllä nyt kauheemmin. On kyllä hyvä, mutta se on ennen ollut ylipäätään kalliimpi. En voi nyt ei kukaan vedätä mua näin. Ei oo reilua jättää. No on nyt rikko. YouTubesta halvemmalla. 140k sitten. 135. Vähän harmittaa toi vakaaja. Mut siis, mulla on oikeesti jo 17 tilaa, et kannattaa oikeesti käydä tilaa siis. Tänne tulee tosi paljon hyvää kontenttia ja ei kannattaa. Joo. Mennään nyt vaikka tonne mun Voruts-Suomimaahan, niin tehdään nyt siellä jotakin piteliä kivaa. En tiedä mitä, mut jotakin. Ei mulla ole mitään muuta ikistä. Ja kai se on niin vaikea. Let's go. Miksi mun pitää pysyä jotenkin 10 000 halvemmalla? Ei varmaankaan pistää halvemmalla. Tuli sitä 9 viikkoa. Niin annetaan nyt vähän lääkettä. Mulla ei suostu Aina ärsyttävät